muista mitään. Okei, no niin, nyt lähdetään ammuskelemaan. Mä voin selittää tässä, mitä nämä kontrollit on, kun nämä on aika oudot, ne kontrollit. Mä en tyyli itsekään muista niitä. Racing controlsit on heidän. Mut näissä tässä pelissä ei kyllä ikinä ollut mitkään kovin älykkäät kontrollit. Ei ole semmoset hyvät GTA-kontrollit. Kaasuttaako se tästä? Oikee, R2 kaasuttaa mun. R2 kaasuttaa. Selectistä se vaihtaa kuvakulmaa. R2 nopeudella. Häh? Mulla on mene eteenpäin. Paina starttia. R2 on perus. Paina starttia. R2. Niin, R2 on. R2 on kaasua. Niin. Okei. Okay. Eli on te... ympyrä. Joo, ootahan mä paskata. Ympyrästä ja kolmiosta se kelaa eestakaisin noita aseita. Ja sit se tota niinku... X-stä ampuu niitä aseita, minkä sä oot valinnut. Ja sitten neljöstä sä ampuu tätä loputonta asetta. Onks tää niinku joku mun... kaveri tää toinen rekka. Se rekka on semmonen, että jos sä ajat tuohon perävaunuun, niin sä saat healttia siitä. Sä voit niinku korjata itse siinä. Mut se on niinku mun joku... Ei se oo sun, vaan se on kaikki voi käyttää sitä. Se voi optionista ottaa pois. Ja sitten, jos sä painat tota ristiohjelta, niin sä pystyt käyttämään tuota healttia, tuota niinku sinistä, niin sä pystyt tehdä shieldia itselle. Sä painat ristiohjelta, niin toi punainen vilkkuva juttu on shieldi. Että toi vasemmalla oleva niinku energia on sitä, mihin sä voit käyttää shieldia itsellesi. Eli jos painaa ylös, niin ampuuko se nyt sitä machine gunia? Ei vaan, sillä se ampuu jäädytystä tosta energiasta. Mutta se ampuu tästä neljöstä machine gunia, joka on pohjassa, niin se ampuu. Ne on periaatteessa loputtomat. Ja sitten tästä X:stä se ampuu näitä valittuja aseita, niin kuin vaikka homingeja. Sulla on toi roska-ase, mikä tässä pitää oikeesti oppia kyllä pelaamaan. Mistä on mun konista? Neljöstä. Jos sä jää mun neljöstä konista, niin sit sulla on väärät optionit, kontrollit. Mistä tekee se spesiaali? Sun pitää valita se tästä kolmiolla ja kelata. Tää S pitää näkyä tässä menussa, että se tekee... Ja mistä mä sit ammun? X:stä. Ja sitten tota, ootahan, mulla on vähän... Ja käsijarru on tää niinku L1 käsijarru ja sitten pakki on niinku... Mitä sitä tästä tekee? Sitä ajoitsi. Mä en itsekään muista näitä kontrolleja oikein tässä. Nää on niin oudot tässä. Okei, pikku hiljaa tässä alkaa. Noi kuulat on sun puolittamia, että jos sä ajat niihin kuuliin, sä räjäät. Sitten sä voit ajaa ruumiin päältä ja saa jotain healthia, kato tuosta sun edellisestä ruumiista. Mercy bonus. Ja sitten selectistä sä voit vaihtaa kuvakulmaa. Eli sä voit saa semmosen tosi kaunisenkin kuvakulman, jos sä haluat. Ja sitten... Jos sä painat tätä kaasunappia, eli L2 kaksi kertaa, sä käytät turboa, mikä tarkoittaa, että sä kuljet nopeammin. Kato, mun tulee nyt suihkua noista palveluista. En mä pääse tonne helppiin. Sä et pääse varmaan sinne, kun sä oot liian iso. Se on paskaa. Se on semmonen bossiauto, että sillä kannattaa pelata vaan sen. Sillä kannattaa pelata vaan, jos sä oikeesti osaat pelata sillä. Lansku, kokeile sitä sun spesiaalia. Semmoin, että sä pistät S-stä, painat näitä kahta samaan aikaan. Niin sä muutut tommoseksi mekkaksi, me pystyy lentämään. Mä en vaan muista, koeta painella jotain nappeja, niin sä lennät jostain napista. Pitikö sä painaa jotain nappia pohjassa, ehkä L1 tai jotain. Niin tolleen sä pystyt lentämään ja tapella vähän aikaa sen mekkalla. Se on semmoinen niin kuin alternatiivi muoto käyttää sitä spesiaalia. Jos sä meet tonne keskelle niinku tota automuodossa tonne rekan, oot siinä niinku kärryssä vähän aikaa, niin sä pystyt niinku parantaa sitä omaa autoa, koska se on niinku korjausrekka, mikä ajelee täällä. Ja sitä
kuka tahansa pystyy käyttämään sitä, mutta sinne pitää osata oikeaan aikaan mennä tai muuten sä niinku haaskaat sen. Tässä voi olla näiden ihmisten päälläkin. Tuu tänne. Älä sieltä ammu. Kato, paina selektiä, niin sä saat tämmösen kaukana olevan kuvakulman, jos sä haluat. Ja tässä oikeesti näet jotakin. Mut nyt tässä on vissiin semmoinen, no tää on niin pien mappikin, että kyllä mä tiedän mistä ootte. Se loppuu vähän ajan päästä muistaakseni se mekha-muoto, mutta sitten kun sä et ole enää mekha, mutta nyt sä pystyt käyttämään sen normaali pommin, normaali napilla, eli X-llä, mutta se normaali sit korvaa sen mekhan, että joko sä käytät sitä tai sit sä käytät tota. Ja sitten mä en ole ihan varma mitä tää R1 tekee, kun se ei näytä oikein tekevän mitään. Mutta L1 ainakin käsiarmi pystyy sellainen niinku slaidata tavallaan samoin, että sä pystyt ryntätä sillä, jos sä haluat. Ja sitten jos sä painat ylöspäin, sulla on tarpeeksi vasemmalla olevaa palkkia. Niin sä oikein kuolit. Se kuoli meikäläisen pommiin, joka tuli takapäin. Siellä on healthipaketti, jos mä käyn nyt pöllimässä, se näkee, että sä et kerkeä saa sitä. Ei mitään, mutta jumit on täällä. Niin se on niin huono, se possiauto on huono, kun sille ei tiedä mitä sille tekisi. Siinä pystyy ryntätä siellä niinku käsi. Jos sä oikeesti osaat sillä niinku peräkäyrällä pelata, niin sä pystyt sellainen niinku... Sä painat kaasua tälleen, niinku turbo. Sä näkyy sellaiset boostit siinä, että se menee kovempaa. Sitten sä niinku painat käsijarrua ja sivut tai muussa sitä porukkaa. Sä pystyt tehdä sellaisia ärsyttäviä juttuja, jos sä haluat oikeesti. Tietää oikeesti mitä tekee, niin sit pystyy tehdä jotain siellä, mutta muuten se on aika roskaa. Ja sit tää haulikko on semmonen tietenkin, että mä räjähin tossa, mutta haulikko on semmonen, että se menet lähelle, niin se tekee enemmän damakea. Ja sitten jos sulla on semmonen auto, semmonen ralliautokuva tai power missile, sit sä pystyt pitää sitä X-ää pohjassa, niin se lataa tossa eessä semmoista palkkia. Ja sit mitä enemmän sulla on palkissa virtaa, niin sitä enemmän se tekee damagea tai se lentää nopeammin se ohjus. Sitä kannattaa käyttää ehkä eniten sitä jäädytystä, mikä on ristiohjaan ylös, tai sitten tää oikealle, mikä tekee sen kilven pariksi sekunniksi. Sillä kilvellä sä pystyt selvitä siitä, että sä huomaat, että joku koittaa ampua sua tai jyrätä sua. Niin se on niinku semmoinen kuolemattomuus, siis suomeksi sanottuna vähäksi aikaa. Ja sit koniksella kannattaa koko ajan ampua, kert siihen sä saat ekstra damagea. Saaks tässä niinku pisteitä toinen? Tässä on se moodi, että vaan tapot on merkitsee mitään. Mutta niin, tässä voi pistää sen, että se on niinku sen mukaan, kuka tekee eniten damagea. Eli se on mun mielestä vähän älykkäämpää se damage moodi. Ja nyt noin sun pommit on tossa maassa, noin tommosia kuulia, että niihin kannattaa ajella. Mä en sitä tiedä muuten, että voit sä räjähtää omia pommeja, ehkä voit. Sitten, joo, no tää käsijarru on aika hyödyllinen, kun se niinku kääntyy nopeasti. Mulla oli kilpi päällä, niin mä selvisin siihen. Täällä kummallakin on samaa auto. Niin on. Tässä voi ottaa, tässä ei ole rajoitusta, kaikki voi ottaa vaikka ton jättirekankin, jos haluaa. Mä en tiedä, että pommit voi niinku ampua tiettyyn suuntaan. Mä haluaisin nähdä tämän sivun. Joo, mä en ole ihan varma siitäkään, mutta jokaisella autolla on muistaakseni ainakin kaksi keinoa, millä pystyy niinku ampua sen spesiaalin. Et niinku, se tota niinku se... Mie mä ammun tää konista? Neljällä. Okei. Okay. Ja sitten joo, nyt sulla toi konis on korvattu minikanilla, eli se on semmoinen niinku superkonis. Tuossa näkyy paljon sulla superkoniksessa paukkuja, eli se konekiväri on niinku tilapäisesti korvattu minikanilla, eli se tekee paljon enemmän damagea, jos sä osut sillä. Mut sit kun noi paukut loppuu, niin se loppuu se supermoodi. Mut siinä ei oo mikään aikarajoitus, vaan sä voit kerätä enemmänkin niitä minikanin paukkuja. No, se on niinku estiivien nappeja. Niin. Joo, se on semmoinen niinku bonusmoodi. Mä en pysty edes ottaa tätä healthia tässä, kun mulla on täynnä tai... Ja sitten jos sä painat ristiöitä vasemmalle, niin sä voit tehdä miinan. Aika vähän räjähtää, aika viekeen. Joo, se on tyhmää, että tässä on mapit on aika pieniä, niin kuin, se on huonoa tässä. Eikö se ole mitään iso?
Mä voidaan seuraavaksi testata eri mappia. Ehkä se on vaan tästä mapistakin, kun tää on aika paljon suoraa täällä jossain. Niin, aika turhaa. Niin, se huono juttu tässä on, että sä et pysty niitä isompia mappeja ottaa. Sä pystyt ottaa niitä, jos sä pelaat vaan kaksin pelillä, tai sitten jos sä pelaat netissä. Mut netissäkin pitää olla semmoinen joku koodi, mikä toimii. Ja sit siinä on netti, joo, netissä se ongelma, että se muistaakseen ei pysty nelinpelillä mennä sinne samalla konsolilla. Ne on niin huonoja puolia tässä. Tie game, okei. Okay. Taas kun painaa jotain, sä pystytä mapselle. Kuka on niinku player ykkönen? Sä oot se varmaan, jos sä pystyt liikuttaa ristiyhämmällä mapselle. Sit paina sitä. Sitten valitse joku niistä. Toi, jos sä otat M... Voiko tässä laittaa se... Mentiin. M tarkoittaa, että se on isompi mappi kuin tää. Voiko tässä laittaa pelaajia tai sitä auto? Ja voi, jos sä pistät quit. Mm. Mutta... Mä haluaisin vaihtaa. Jos sä haluat... Ja otetaan, kokeillaan sitä, että pitää tehdä damakea. Että se kuka tekee eniten damakea, niin se voittaa. Se on ehkä tavallaan aika älykästä. Että se ei johdu siitä niinku... Oota, mä voin näyttää, miten se tehdään. Nää kato niinku... Tää on niinku... Olikohan se tästä, että... Se on vissiin tää netkarnake heti. Kuka saa eniten niinku pointtia, niin se voittaa. Jos sä saat... Kaikki damage on vissiin sä et niinku... Onko yks konekiväärätin luotiyksikössä? Mä en oo varma, mutta se on vissiin se, että paljon tulee damagea, niin tota... Kaikki mahdollinen damage lasketaan damageksi, eli... Vissiin sekin, että jos sä teet itselles damagea, niin on varma siitä, että poistaaks sä sulta sitä... Niinku... Paljonkohan tässä voi enintään olla? Loputon. Se on aika huono siinä mielessä, että... Et siinä on vaan se aika. Sitten, kuka saa niitä... 10 minuuttia tai 1000 pointtia. Tai 10 minuuttia lopulta. Niin just. Eli sit se laskee niinku loputtomuuksia sitä, kunhan se 10 minuuttia menee ohi. Mut niin... nyt siinä on 1000. Niin, kun mitä sä haluat tätä? Joo, me loput. Tää loputon pointti. Niin, et se on vaan 10 minuuttia. Joo. Nyt sit voi ainakin katsoa, että paljon sä pystyt oikeesti saa sitä damakea tossa. Tässä voi valita sen, että haluatko sä sen healthy-auton sen vai et. Loputtomat paukut voi tehty pistää, mutta se on semmoista aika... No sillä saa ainakin damakea tehtyä kyllä, mutta se on semmoista niinku, että se räjähti yli parissa sekunnissa. Ota voista rekkaa. Jos kaikki ottaa rekkaa, niin... Sä voit kokeilla rekkaa. Rekkaa, niin sit se on niinku... Tää Old Love tekee semmoista konista katolta, ja sit tää tekee jonkun ihmeen semmoisen ladattavan pommin, ja sitten... Tätä mä en ois varma, mitä tää teki. Nyt tässä on se, että kun ei ole väli kuolemilla, se voi olla vaikka kuinka heikko, koska se on väli vaan siinä damakella. Niin, damakella ainoastaan väliä. Voisi tehty tälläkin testata. Ei se nyt ole hirveästi väliä, mitä mä teen. Tämän. Mikä tää oli? Sillä on joku semmonen ihme, semmonen, mikä se on semmonen niinku... Ootsä toi pomppi? Sillä on joku keino, millä se pystyy vaihtamaan joko sinkoa tai sit se heittää semmosen niinku boomerangin. Mut se oli muistaakseni aika vaikea osua. Niin just. Se ajaja itse asiassa on vaan niinku se sun niinku tiimi. Eli se auto on se, millä on väliä. Junkyard Dog tekee semmosen... Toi muistaakseni toi kamikaze tekee semmosen niinku... niinku liekkarin, että jos sä pysyt lähellä ja liekität kauas sitä samaa, niin se niinku tekee semmoista dottia. Sitten toi hautausauto tekee semmoisen, että sä ampuu joku äijän sieltä. Ja sit muistaakseni se sun kamera saattoi liittyä siihen hautarkkuun, että se äijä on niinku pommissa kiinni, että sun pitää ohjata sitä pommia. tai sit se oli toi Shadow, en mä ihan varma. Mut se talo on aika vaikea ohjata, kun se tekee semmoisen ärsyttävän niinku semmosen niinku... Siin mulla tulee jotkut semmoset niinku väärinpäin ne kontrollit. Voidaan me nyt testata, kun ei sillä ole hirveästi väliä.
Siinä muuttuu semmoseen niinku konismoodi, että se ampuu niinku sellainen, ne on jotenkin reverset ne ohjaimet. Että se on aika hyvä, jos sä pystyt oikeesti koko ajan lentää, että sä vältät kaikki osumat hyvin, mutta tota... Ei se ole automaattitähtäys, mutta mä en sitä ampua kiinni. Siinä muistaakseni tulee, what the fuck? Mitä? Aika pitkä. En mä tiedä, minkä takia se sanoo tolleen. Mutta ei se ainakaan kyllä ollut mikään. Ei kyllä, nyt mä en ole ihan varma, minkä takia se tolleen sanoo. Oliko se jumissa vai mitä? Mitä tää valittaa oikeesti? Otetaan sitten eri niinku... Mä painon... No joo, en tiedä. Mitä sä painoit? Siis, jos mä painon nyt tatista oikein, niin sit sä ottaa taikein. Ai, olkaa sellainen, että älkää painako mitään. Mä painan eikä toista näin. Eikö, en mä tiedä painoista mitään. Mä en ole painanut mitään. Se saattaa johtua siitä. Ah, painan. Se ei osaa nyt. Niin. Okei, okay, kataa, mä en tee mitään. What? Noniin. Ja pistetään 9 tonnia sitten vielä. Pistetään 9 tonnia. Se maksimi. Siihen vaan niin paljon sitä pistettä, kun pystyy olla vaan. Joko se on 10, niin saa täytetään. Sitten siinä on... Anna mä pistä sen. Tää on väärä moodi. Aika iso toi mappi. Niin, se on aika iso, niin kun jos sä oikeesti saa sit pelata noin isona. Miksi on raja tuolla vammassa? Se on tyhmä just siksi, kun se ei kato vissiin pysty pyörittämään sitä mulle. Se on 6 tonnia nyt vaan. Ihme, että sitä on saanut 9 tonniksi. Mäkin sä enää pelaajat. Mä voisin tietty kans koettaa tällä kattoo, että mitä se oikein tekee. Mä en muista enää, mitä sen lennetään sen helikopterilla, mutta se on erilaiset ne kontrollit. Trollit on niinku erilaiset. Ai se ampuu tästä näin. Sä saat tämmösen niinku FPS-kuvan sillekin vähän. Siinä pitää tosin osata lentää sit sillä koneella. Tää on törkeä nopeaa. Mä en osaa sanoa yhtään, että miten se toimii. Sä näköjään tästä statista sä käännät sillä, mikä aika outoa kanssa. Se lentokone, helikopteri on joku bossi muistaakseni. Sillä on erilaiset kontrollit. Miten mä saan pois tän konekivarin? En mä tiedä. Kokeile painella tai nappia. Sä oot vissiin sen takia, että sä oot spesiaalimoodissa. Mä en tajua ehkä pelata tällä, kun tää on vähän vaikea ohjata tätä kontrollia. Sillä on kaikki napit yli erilaiset. On se vähän niinku autoaimi tässä kanssa samalla. Tai ei mun mitään. Panna X-ä, niin ettei mitään. Sä puhut täällä tostakin. Niin. Ai jaa. Ne on väärät nappit, kato. Aika omituista. Niin on. Se on erilaiset nappit siinä. Aika valmis, että ne vaan ennen. Niin, se on aika tyhmää, että tää ei nyt niinku osaa mennä alaspäin. Tää, mä en tiedä, miten mä menen alaspäin tällä koskaan. Ai tää pystyy vissiin jotenkin nostaakin niitä. Pidätkin mä oon niin korkeammalla päässä. Niin joo, sä oot sen takia, että se auto, se talon katto on korkeammalla. Mut tää on ärsyttävää sen takia, että tätä ei ihan pysty laskemaan normaali autossa. Räätä mut täältä, niin mä voin vaihtaa auto. Mä menen tänne ammuttavaksi tänne niinku. Mitäköhän mä menen alas täällä? Mä en niinku halua käyttää mitään tämmöstä nyt. Eti jotain niinku homingia tai jotain areata, mutta... Mikä tästä tekee nyt? Se koittaa nostaa, mutta tossa lukee deactivate magnet, mutta ei tää näytä tekevän mitään. Noniin. Ei kannata ottaa sitä, kun se on liian vaikea ohjata sitä roskaa. Koita ampua homingilla. Sitten paina select, että sä näet enemmän jotain.
Mä se vaan vaihtaa kesken peliä. Jos sä räjät, niin sä voit vaihtaa sen. Mut tossa näkyy nyt niinku pointtis. Eli mulla on miinus 51, eli okei, okay, eli jos sä teet itsellesi damakea tai jotain, niin sä menetät niitä. 6 tonnia pitäisi saada hommattua tai muuta. Kato, nyt mä menen tähän rekkaan tälleen. Tai jos menen. Se kuitenkin se hiilaa sut tossa, jos sä käyt silloin. Voit ajaa meikäläiset päin, niin se räjähtyy. Niin siitä. Mitä? Joo, se voi nostaa sua. Ja sit kun se tiputtaa sut, niin se kuolet. Tai siis sä saat tamakea siitä. Eli toi on ärsyttävä. Toi on ärsyttävä kone, toi niinku. Toi niinku, mikä toi nyt onkaan, toi helikopteri. Mitä? Minkä takia mulla on mielekin miinus 90 niinku, eli mitä? Mikä moodi tää oikeesti on? No teillä, sulla on niinku 191, eli kyllä tää vissi on semmonen, että pitää saada damakea, mutta minkä takia mä en mukaan saanut sulle damakea sitä äsken? Aika ihme meininkiä. Ja sit sniperä se ääristävä kanssa tässä sen... What? Oho, mä röin samalla pommilla kummankin. Mä äälen niitten ruumiitta. Jos sä ajat noista tavallisista palavista kukoista, niin sä saat heidän auttiin. Mut se tynnyri on semmonen asia, että se näyttää semmoisen tähtäimen, että se heittää sen. Ja sit kun sä painat uudestaan, niin se tiputtaa sen. Eli se ampuu semmosen niinku alueen. Troppaa alueelle semmosen palopommi, se on niinku mortal tai mortar tai mikä se on. Sit tää on kans semmonen, että tää pystyy ladata tämmösen niinku poverin tuohon. Mä en anna sun mennä sinne. Karkaa muutenkin. Mä en oo siit ihan varma, että pystyks mä itse räjäyttämään ton rekkaan tosta. Ja sit täällä talon alla sä et pysty käyttää sitä semmoista kaukasta vieviä sen takia, että se ei niinku anna sun käyttää sitä. Mä sain täyteltit, kun mä menin siihen. Mä joo, se niinku sniperi on semmonen, että jos sä teet siinä tähtäimessä tarpeeksi kauan, niin se tekee tosi paljon damakea. Sä pystyt heittämään sen auton, mikä sulla on selässä kiinni. Eka se ilmestyy se auto ja sit se heittää sen. Ja se on hyvä, että sä näet niinku tommosia damake-numeroita, että sä tiedät paljon niinku tulee damakea. Törmäilystä jotenkin taas tulee damakea. Mutta kolmipelillä tässä on semmoinen ongelma, että kun siinä on kolme pelaajaa, niin se on yleensä vaan semmoinen, että kaksi tekee duelia ja sitten se kolmas tulee viimeistelemällä siinä. Se on se huono juttu siinä. Mä en tiedä, että se on turva. Joo, tupla painaa kaasua, niin se tekee turpoa. Kato, liekit näkyy noissa piipuissa. Se tarkoittaa, että teillä on semmoinen, että se näkyy. Joko se näkyy siellä niinku pakoputkessa tai jossakin näkyy sellainen niinku liekki. Niin se menet kovempaa sen. Ja sit sä pystyt poistamaan niinku sitä vissiin kanssa, että se niinku ei palaa enää se sun auto. Et se on se perusjuttu, mutta edes kaikissa peleissä on sama juttu varmaan. Selektistä se kelaa kolme eri vieviä, mutta sit siinä on huono juttu, että se vievi ei ole samoin ylhäällä, jos sä menet johonkin putkeen. Että se on pakko pysyä semmoisessa niinku roskavievissä siellä niinku talon alla tai jossa.
nyt siihen ei vissiin pääse, kun se on kiinni se auto. Eli siinä on semmoinen tietty aika, milloin sä pystyt vaan mennä sinne. Koita kerätä niitä ruuvinpalaseja sieltä. jos sä et kerkeä vaihtaa autoa tossa kuolemanvalikossa, niin sit sä joutuu aloittaa sen samalla autolla. Mulla shieldi pelasti nyt damakelta. Kyllä se oikeastaan, jos sä tosi hyvin osaat pelata tätä peliä, niin kyllä sä pystyt millä tahansa koskaan autolla voittaa tässä. Tän rekkaalla on huono puoli se, että kääntyy aika huonosti. Et jos sä et saa niitä kiinni. What? Oh shit, silloin se spesiaali. Mä olin kulmas jumissa, niin mä en pystynyt jyrätä sua siihen. Ei kaikilla on vähän se ongelma, että se rekka on niin iso, että se ei mahu siitä niinku... Se ei mahu ajamaan siitä, ja sit sä et pysty ihan jyrätä mistä tahansa kohtaa sitä. Kuolee. Jos se auto korjausauto on niin kuin auki, niin sinne pystyy mennä, mutta siinä on vissi joku semmoinen latausaika, että ei pysty koko ajan menemään sinne. Mä käännän tälleen käsijarru pohjassa, että se on se L1 vai mikä se oli. Se kääntyy nopeammin. Ja sitten jos sä haluat jäädyttää sen, niin sä pystyt painamaan ylöspäin tuota ristiohjelta, että se tekee semmoisen niin kuin jäädytyksen, mikä on aika ärsyttävä. Mä ammoin tietenkin jäädytyksen väärää autoa tossa. Anna he alttia mulle. Mulla ei ole mitään voimaa tehdä sitä sieltä, nyt mä räjään. No niin. Aika loppuu kohta. Kenellä on eniten skorea? Artulle. Mulla on miinus. Eikö Tanskulla eniten skorea? Tansku voitti. Aika miinus. Player one. Niin, miinus. En mä sitä tiedä, minkä takia mulla on miinus miinuksella. Mistä tää kukaan kukaan? Mitä täällä on miinus? En mä tiedä, mut musta vähän tuntuu, että oot ottanut väärä tiiminen. Tää on numero yksi. Tää on mulla yksi. Oh, okei. Okay. Niin on. Se näkyy siinä ohjelmassa. Mulla on kolmonen, eli mulla oli eni. Musta tuntuu, että jompikumpi teistä otti nyt väärän. Mikä? Niin kuin, miten voi olla miinuskorra? En mä tiedä. Sen takia, että sä teet damakea itsellesi tai sä teet omalle tiimille. Ota Merlin's Madness. Se on... Omalle tiimille vai? Joo. Sama tiimi? Joo, jos sä itse nyt hölmöilit ja menit valitsemaan väärän auton. Kun se Dolls, Clowns, se pitää olla eri jokaisella. Mulla on Holy Man. Niin. Kyllä mullakin on muistaakseni Dolls, mutta mä en tiedä minkä takia se on. Mut sen mä tiedän, että jos sä teet itsellesi damakea, niin sä saat miinusta. Eli sä räytät jollain pommilla itseäsi tai törmäät johonkin, mistä sä saat damakea, niin sä teet itselleen miinusta. Ja kyllä mun tietääkseni on niinku Dolls nyt. Missä tää vaan? Mikä Tanskulla on? Mutta eikö Tanskullakin aika samannäköinen hahmo? Dolls. Niin. Eli nyt pitää tehdä semmoinen, että... Miten mun kallaa ne yhteen? Näkyykö siinä yhteen? Pitää tehdä nyt sellainen, että me ei oteta samaa tiimiä. Se pitää olla eri tiimi, muuten se saat koko ajan miinusta, kun sä ammut omaassa. Sitten se on sellainen niin kuin 2-1. Miten mulla oli sitten niin paljon pisteitä? En mä tiedä, se vaan onnistuit vaan jotenkin selviämään siellä. Se on vaan semmoinen outo juttu. Mikä äsken oli? Vaan mun itteen. Merlin's Madness. Jotain, missä olisi jotain esteitä, että se ei ole vaan mikään piha. Tää on semmonen vasta. Mutta älä... Niin joo, meillä oli kummallakin Dolls sen takia. Mä niinku tein damakea itselleni semmoinen, että mä ammuin sua. Mä oon samasta tiimissä. Mä otan nyt niinku vaikka... Clowns. Tää tiimi ei saa olla sama. Nyt se pitäisi olla sama niinku... Pitää olla eri tiimi. Muuten tää tiimi määrittelee niinku sen, että missä tuo joukkueessa sä oot. Nyt on kaikilla eri joukkue, eli nyt se on oikee niinku...
Miksen mä nyt starttaa tästä? Katsotaanpas. No joo, ihan sama. Tässä on vähän semmoista, niin kuin, että sä voit mennä sinne linnan katolle tai sinne. Mä en edes muistunut, että tää kone antuu konekiväärin 4. Joo, se on lopulta muistaakseni, jos sulla on se sama konekiväärin. Ja aina jo, jos sä painat näet kahta samaan aikaan, niin se hyppää se auto. Senkin mä unohdin. LOL. Sä pystyt hypätä tälleen näin. Aika korkealle se hyppää, kato. Niin. Se ei pysty väistää tai mennä johonkin talon katolle tälleen hyppäämällä. Niin. Nyt tää niinku aksel, mikä on ollut yli kaikissa ispeleissä varmaan. Täällä voi mennä niinku linnan katolle. Tää on vaan joku vanapiin Disneyland. Mut tää on tietenkin kans, jos sais oikeesti yhtä ison mapin tästä monipelikin. Niinku. Miettii jotain energiaa, kun hyppää? En oo varma. Ehkä se on ilmasta tai sitten menee joko tota nitroa tai tota sinistä. Siit ilmaiset tommoset healtit kiitos. Mä melkein meinasin itsekin räjähtää siihen, kun mä tota niinku... Oho, mä en kerennyt käyttää spessua. Ja sit se ongelma on se, että mä en edes muista, mitä tuo Aksel tekee. Siinä pitää tajuta, että mitä se tekee se special, että sä et voi ihan vaan spämmätä sitä samaa. Ne kaikki tekee jonkun erilaisen jutun, mitä sä pystyt oikeasti osumassa sillä. Mut nyt on sen tää ei oo se ongelma. Täällä jotain pupuja kävelee jossain kostumessa, voit räjätellä niitä täällä. Et sä ehkä vissiin saa kyllä mitään siitä, että ne on vähän turhanpäiväisiä tuolla. Ja sitä mä en edes muista, että pystyykö tästä nähdä taaksepäin mitenkään. Tässä haluat nopeasti kääntyä paikallaan, että pettää L1 pohjassa, niin se kääntyy tällä niin käsiaapo kanssa. Aika tehokas ryntäys pitää olla, että se tämmösen rekan pystyy kaataan. Niin kuin. Nyt tulee pommi tulee varo. Sitten siinä sniperiasessa joku auto, että sun pitää pysyä siinä kiinkarissa, se tarkoitti tarpeeksi kauan sitä kepalentaa. Sun ruumis löysi läpi tosta, se oli aika siisti. Mä ryntäsin sen ruumiin läpi tosta niinku patsaasta. Se oli hieno kuolema. Nyt siinä on 3 sekkaa sen respawnitaimi muistaakseni. Mitä se meni sitten kysyä? Sillä on.